Viesti maailman ihmisille. Maan asukkaat. Tärkeä totuus, joka on ollut pitkään piilossa, on nyt paljastettava teille. Lähestymässä on valtavan merkittävä kosminen tapahtuma, joka merkitsee käännekohtaa koko ihmiskunnalle. Neptunus syttyy. Valon saapuminen. Neptunuksen syttyminen, joka on suunniteltu tapahtuvaksi 15. joulukuuta 2031, ei ole pelkkä tähtitieteellinen ilmiö. Se on jumalallinen ilmoitus, henkinen valaistus, joka muuttaa maailmamme. Tämä hetki merkitsee pimeyden loppua ja uuden aikakauden alkua, jolloin koko ihmiskunta kohtaa totuuden. Miksi tämä on tärkeää? Illuusioiden loppu. Kaikki, mikä on valheellista ja rakennettu hiekalle, pyyhkäistään pois. Ihmiskuntaa tietämättömyydessä pitänyt harha katoaa. Neptunuksen syttyminen symboloi universaalia muutosta, joka kutsuu jokaista ihmistä näkemään maailman sellaisena kuin se todella on. Ainutlaatuinen mahdollisuus. Tämä tapahtuma antaa jokaiselle tilaisuuden avata sydämensä ja mielensä, kääntyä valoa kohti ja ymmärtää lopulta elämän syvempi merkitys. Karitsan elämän kirja teidän oppaanne. Ymmärtääksenne, mitä on tulossa, ja valmistautuaksenne tähän valtavaan muutokseen, teidän on luettava ja pohdittava Karitsan elämän kirjaa. Tämä kirja on avain, elävän veden lähde, joka valaisee jumalallisen suunnitelman ja johdattaa teidät totuuden tielle. Se ei ole tavallinen kirja, se on kirjoitettu niille, jotka etsivät valoa puhtaalla sydämellä ja ovat valmiita vastaanottamaan totuuden. Ilmoituksen yksinkertaisuus Neptunuksen syttymisen jälkeen, jopa lapsi pystyy ymmärtämään sen opetukset, sillä kirjoituksia peittänyt verho repeää. Universaali kutsu. Tämä viesti ei ole vain harvoille valituille, vaan kaikille, ilman poikkeusta. Teidät kaikki kutsutaan ottamaan osaa tähän muutokseen. Älkää viivytelkö. Huomatkaa ympärillänne olevat merkit. Maailman näennäinen kaos on vain henkisen uudelleensyntymisen esinäytös. Etsikää totuutta, lukekaa elämän kirja. Valmistakaa mielenne ja sydämenne. Yhdistykää valossa, kun Neptunus syttyy. Ne, jotka ymmärtävät, kulkevat yhdessä kohti uudistunutta maailmaa. Hetken kiireellisyys. Aika on vähissä. Olemme astuneet siirtymävaiheeseen, aikaan, jolloin harkinta ja valmistautuminen ovat olennaisia. Totuus on lähellä, mutta se vaatii teiltä yhden asian: nöyryyttä kuunnella ja tahtoa toimia. Puhun teille yksinkertaisesti, on aika valita valo tai jäädä pimeyteen. Valoisa tulevaisuus. Neptunuksen syttymisen jälkeen teille annetaan armon vuosi lukea kirja ja kääntyä Jumalan puoleen. Sen jälkeen seuraa vetäytymisen vuosi ja lopulta koittaa aika, jolloin maa puhdistetaan. Ne, jotka ovat kuunnelleet ja ymmärtäneet, asuvat uudella maalla, maailmassa, joka on sopusoinnussa jumalallisen järjestyksen kanssa. Tämä viesti on valo, joka ojennetaan teille. Ottakaa se sydämeenne, pohtikaa sitä ja valmistautukaa. Valo on tulossa ja totuus nousee.